No niin, se on jälleen Tekniikkaparkin unboxing-videon eli paketista purkamisen aika. Ja tällä kertaa käsittelyssä on tällainen Doron varsin simppeli ja helppokäyttöinen puhelinmalli. Senioripuhelimiksikin näitä kutsutaan, näitä laitteita. Ja Dorohan on näitä pitkään jo tämän tyyppisiä laitteita tehnyt ja aika tunnettukin siitä. Tämä kyseinen malli on Doro Phone Easy 507S. Ja katsotaanpas miltä tämä laite sitten näyttää. No kovin pitkälle ei paketevauksessa päästä, kun puhelin tuli jo tyrkylle tuohon heti kärkeen. Otetaanpa laite sieltä esille. Tällainen näin. Komiasti on muoveissa ja mitäs muuta pakkaus on syönyt. Täältä löytynee kaikenmoisia varusteita. Tietenkin akku täytyy olla, eihän muuten touhusta mitään tulisi. Ja lataus, verkkolataus laitteelta vaikuttaa tämä toinen. – 3,7 volttinen 800 milliampeeritunnin ja lähemmäksi 3 wattitunnin akku, sanoo tämä. Selvä. Sitten löytyy stereokuulokkeet, tämmöiset korvanappimalliset. Mikrofonilla ja vastausnapilla näköjään ja plugi näyttää 3,5 milli. Ihan tuikin tavalliselta kännykän plugilta. Tässä on latauslaite. Micro USB näköjään niin kuin nykyään jo standardina alkaa olla. Lataustelakastakin jossain mainoksissa puhuttiin ja se on varmaan tässä. Komiasti papereissa. Ja jonkinmoisia pikaohjeita Hurtigvedledningen. Okei. Norjaa ja Ruotsia ja Suomea ja Tanskaa. Ja vähän vielä näköjään englantiakin, ainakin jonkinmoisen ohjelappusen muodossa. Katsotaan vielä tää telakka, tää on ihan jännä miten käteväksi tämä on kehitelty. Siinä se. Ei mitenkään tolkuttoman iso laite ole tämäkään, mutta ihan lupaavalta näyttää. Eli siihen periaatteessa sitten saa laturin kytkettyä. Taas tuosta laturikin irti kiinnityksistään, niin tänne todellakin tuonne taakse menee micro USB. Noin, ja sitten puhelin. Otetaan nyt luuri pois myös pakkauksesta, niin päästään sovittelemaan sitä ensin tuohon lataustelakkaan. Ai kun kiiltelee komiasti. Tällainen. Mikä tämä on? Onko tämä grafiiti harmaa vai mikä? Mutta joka tapauksessa tämmöinen harmaan sävyinen laitehan tässä on käsillä. Ja siinä se ilmeisesti on kaikessa kauneudessaan. Ei tarvinne sen kummemmin siihen kiinnitellä. Hyvä juttu, hyvä juttu. Itse puhelin on tosiaan aika tämmönen suoraviivainen laite, ainakin näin päälle päin, että siellä numeronäppäimet on varsin kookkaita ja helposti sormella tökittävissä. Sieltä löytyy nämä perinteiset menunäppäimet ja nuolinapit ylös alas vihreitä ja punaista luuria. Punainen luuri toimii myös virtakytkimenä. Ja ilmeisesti nämä A- ja B-kirjaimet on sitten pikavalintoja haluttuihin numeroihin. Taskulamppu löytyy myös laitteesta ja sille oma suora näppäimensä kuin myös sitten tekstiviesteille suora näppäin. No niin. Ja täällä on vielä tosiaan tuo hätäpuhelupainike täällä puhelimen selkämyksessä, eli sinne voi ohjelmoida sitten tärkeitä numeroita, joihin puhelin sitten yrittää soittaa, jos tuota hätäpainiketta painaa. No niin, sitten varmaan ruvetaan katsoa, että miten saada akkua ja korttia tänne sisään. Se aukesi ainakin helposti.
SIM-korttia vaille on tämä homma. Simppa sinne. Noin ja akku kaivetaan muoveista esille ja sinnehän se paikalleen lonksahtaa niin kuin asiaan kuuluu. Ja nyt jos vielä kansi menee helposti kiinni, aika ohuen näköinen on muuten kansi, mutta kaipa tämä kaiketi sen pitää mitä sen tarviikin. Siihen painetaan ja no, se ei oikeastaan hirveästi edes raksahtanut ääneen, mutta sinne se yhtä kaikki meni. Pitkä painallus. Jaha. Fanfaarien saattelemana huomataan muuten, että värinäyttöhän tässä laitteessa on kyseessä. Niin kuin näkyy. No niin, ja nyt luuri on osapuolensa tässä käynnissä. Ihmetelläänpäs vähän, että mitä tämä laite on oikein syönyt. Sieltä valikko löytyy ja käymäs läpi päävalikko ihan ensimmäisenä. Puhelinmuisto, jota tyrkyttää oletuksena. Viestejä, puhelutietoja, hälytys, ilmeisesti herätyskellot, ajanhallinta, laskin. Radiokin löytyy, no totta kai se on hieno juttu. Taskulamppu. ICE, eli in case of emergency. Tämä on nyt se hätänumerojuttu. Tai siis että voi niitä omien läheisten numeroita tallentaa tuonne ICE-asetuksiin. Sitten on muita asetuksia. Puhelinmuistioon palattiin takaisin. Näin mä luulisin nyt. Tässähän mennään tälleen tyylikkäästi käyttöohjetta lukematta ja ihan selkeällä arviointipohjalla tätä hommaa eteenpäin. Mutta aika selkeältä näytti noin ensivilkaisulla. Puhelinmuistio sieltä löytyy ja tänne voisi tallentaa sitten. Voisi tallentaa uutta. Tallentaa vaikka Jukeboxin numero tänne. Noin, ja jos vaikka sattuisi haluta lähettää itse tekstiviestin sinne itselle. No, mene ja tiedä. Muistinkohan oikein? Noin se saattoi olla. Nyt se olisi syötetty tuohon matkapuhelinkohtaan. Kotipuhelinta ei erikseen tarvita. Nyt tallennetaanpa vaan. Sinne meni. Ja nyt tosta sitten pystyisi soittamaan. Jukeboxille. Selvä. Ja nimet löytyy muuten tästä alkuvalikosta näköjään myös pikavalinnalla tuosta nimi-näppäimestä, eli oikeanpuoleista funktionapista. Siitä päätyy tähän samaan ruutuun, josta voi lähteä näitä numeroita selaamaan. Sieltä voi soittaa, lähettää viestin, katsoa, muokata. Top 10. Jaha, mitäs siellä listataan? Niin, tästä pystyy laittamaan se ilmeisesti noin niin kuin suosituksi numeroksi. Katsotaan vielä. No sieltä ne samat tiedot löytyy. Palaa. Mitäs muuta jännittävää täältä puhelimesta? No tekstiviesti käyttöliittymähän on ihan mielenkiintoinen nähdä, joten kurkataanpa sinne vielä. Siellä on asiankuuluvasti viestin kirjoitus ja saapuneet ja lähtevät ja lähetetyt ja katsotaanpa sinne saapuneisiin. Ilmeisesti operaattorin tiedote on tuoreeltaan ilmestynyt tähän, kun kortin lyö uuteen puhelimeen, niin operaattorilla asiaa. Joo. Ihan kätevästi toimii ja fonttikoko on kieltämättä ihan asiallisen kokoinen. Viestin kirjoitus puolestaan lähtee tästä näin. Moi. Ja symboleita voi sinne lisätä.
ja vaihtaa numeroitteja eri kirjainkokojen välillä näköjään ja lähetä napista pääse sitten valitsemaan, että minnekä. Eli tästä pääsee ihan sitä numerolistaa näköjään selaamaan. Tai voi syöttää sitten suoraan numero, jos ei ennestään sitä ole tänne luuriin taltioitu. Ja tosiaan tuosta tekstiviestinapista pääsee puhelimessa näköjään myös suoraan tuohon tekstiviestipuolelle. Siellä näkyy soitettuja, eli tuo äskeinen Jukeboxille soitettu puhelu, hälytysvalikko. Laitanpa päälle. Jos mä tuo aikaa jaksasin puhua, niin tuosta kertahälytys. Nähdään, että miten se hälytys sitten tapahtuu. Ajanhallinta. Kalenteri näyttää hyvin perinteikkäältä. Sinne voi lisätä uutta muistutusta. Ja sitten se ilmeisesti on myös tuolta katsokohdasta kurkattavissa tuo kalenterin sisältö. Päivittäinen olisiko tämä päivittäinen muistio? Laskin 5. Jaha. Aivan tuolta vaihdetaan se. Operaattori 5 plus 3 on 8. Kyllä se osaa laskea, ei huolta. Palaa. Radio ei tietenkään avaudu ennen kuin luurit pistetään. Ei luurit kun noin kuulokkeet kiinni. Taskulamppu on päällä. Ja nyt se on pois. Tänne sai asettaa niitä. Jaha. No niin. Siitä löytyy herätys. No me ei nyt haluta torkkua. Puhelin meinaa muuten liukua pois kuvasta. No, pysyppäs siinä. Joo, tänne tosiaan niitä in case of emergency tietoja. Tänne voi ilmeisesti syöttää niitä tärkeitä tietoja. Ok, se oli semmoinen. Asetukset. Yleisissä aikaa ja päivämäärää kieltä aloituskyselyn voi ilmeisesti tuon aikaisemmin nähdyn käydä uudestaankin, jos haluaa estää toiminto. Täältä voi näköjään ottaa pois joitakin toimintoja, jos ei niitä halua käyttää. Nämä perinteiset verkkoasetukset täällä, joita harvemmin nyt tarvii itse muuttaa. Täällä olisi operaattorin SIM-kortin mukana tuomat palvelut tarjolla. Taskulampu voi rajata pysymään vaikka vain 2 minuuttia päällä, ettei unohdu. Tallenna yhteystiedot tällä lienee voi siirtää. Oiskohan noin? Ääniasetuksiin kurkistetaan. Nämä ei ole nyt ihan tämmöisiä niin kuin suoraan itsestäänselviä, että mitä mahtaisi audioasetus kertoa, mutta täällä on kuitenkin nyt näitä eri soittoäänien, herätysäänien, viestiäänien sun muiden vaihtoja. Näppäin äänetkin voi vaihtaa, kun myös virrankytkentämelodian saa pois tai päälle. Ja näköjään myös virran sammutusmelodia. Okei. Soittovoimakkuuteen kurkataan. Joo, se on siellä. Äänetön tila. Aivan, sen saa kytkettyä tietoisesti päälle tai pois. Tai no, tietoisestihan se aina tapahtuu, mutta noin niin kuin oikein menusta varta vasten voi sen asetuksen vaihtaa. Hälytystapaa. Vain soitto, vain värinä ja soitto.
Okei, tässä on myös tämmönen ketju tuosta. Ensin värinähdytys, sitten vasta soittoääni. Okei, nämä on ihan mukavasti täällä määriteltynä ja erilaiset varoitusäänet voi myös kytkeä päälle tai pois. Näytön taustakuvan voi vaihtaa. Muutama erilainen tarjokas näyttää oleva. 9 kappaletta. Taas toi 8 kuva, toi on kiva. Niin joo, vielä pitää palata erikseen tekstin koko, valmiusnäyttö. Voi määrittää, että mitä tuossa alkutilassa kerrotaan, taustavalon, aikakatkaisu ilmeisesti. Siinä 3 vaihtoehtoa. Näytön kirkkaus. Ihan selvät erot kyllä näkyy jopa varmaan tuon kameran linssinkin läpi. Siinä ne asetukset oli. Puhelut. Vastaaja, pikavalinta, top 10, puhelun kestot, vastaustila. Jokin näppäin, selvä. Puheluasetukset, täällä on nämä perinteiset GSM-verko-ohjaukset. Vieläkö on viestiasetuksia, ennakoiva. Tätä mä mietinkin, että onko tätä olemassa, mutta kyllä se näköjään löytyy tuo ennakoiva tekstinsyöttökin. Se pitää vaan erikseen käydä kytkemässä päälle. Ja sitten muutamia siihen liittyviä asetuksia. Joo. Aika normaalilta vaihtoehdoilta näyttää. Turva-asetuksessa vielä. Näitten tarkka selvittäminen vaatinee kuitenkin sitä, että täytyy uhrautua tuonne käyttöoppaaseen tutustumaan, että pääsee aivan täysin perille, että mitä täällä halutaan aktivoida. Kyllä, Bluetooth löytyy myös näköjään. Suojausasetukset. No täällä on nyt nämä SIM-kortin asetukset ynnä muut. Näppäinlukot, puhelimen lukitukset ja puhelimen nollaukset myös. Tämmöistä asetuksissa. No nytpä onkin käyty valikot läpi.